Nyt olisi tarkoitus käydä vähän läpi, että mitä hallituksen tekemät työelämän uudistukset ja kirjaukset siihen hallitusohjelmaan, mitä ne tarkoittaa tavalliselle kansalaiselle. Näitä kirjauksia on monenlaisia, lähtien ihan siltä työttömyysturvan heikennyksistä päätyen aina paikalliseen sopimisen helpottamiseen. Termejä vilisee siellä sun täällä ja pureskellaan nyt vähän yksi kerrallaan läpi. Mitä se tarkoittaa käytännössä? Yksi tämmöinen iso paketti hallituksen uudistuksissa on työttömyysturva. Hallitus on leikkaamassa työttömyysturvaa, eli tätä ansiosidonnaista työttömyysturvaa, lapsiperheiltä satoja euroja kuukaudessa. Leikkuri koskee lapsikorotuksia, eli tarkoittaa sitä, että jos on 1-3 lasta, niin 150-285 euroa kuukaudessa oot saanut tämmöistä lapsikorotusta, mikä on ollut sitä varten, että lapsista on yleensä kuluja, niin maksetaan vähän parempaa päivärahaa. Hallitus on leikkaamassa tämän kokonaan pois. Eli jos on molemmat vanhemmat työttömänä ansiosidonnaisella ja perheessä on 3 lasta, niin vähän vajaa 600 euroa kuukaudessa tippuu kuukausitulot. Paljon vai vähän? Mun mielestä ihan todella paljon. Ansiosidonnainen päivärahahan riippuu sun palkan suuruudesta. Suomessa ansiosidonnainen päiväraha on perinteisesti ollut noin 70% sun palkasta. Näiden hallituksen toimien takia se tulee tippumaan jopa lähelle 40% sun palkasta. Sitten puhutaan paljon tämmöistä pohjoismaisesta mallista. No, mitenkä se menee muualla? Ruotsissa, Norjassa, Tanskassa ansiosidonnainen päiväraha on 80% tai reilusti enemmänkin. Tämä leikkuri, tätä perustellaan työllisyyden parantamisella. Perustellaan sillä, että on paljon semmoisia työttömiä, ketkä ei haluakaan mennä töihin. Ensinnäkin tämä väittämä ei pidä paikkaansa. Suomessa kyllä ihmiset lähtökohtaisesti haluaa mennä töihin, jos ne on kunnossa. Eri asia on sitten erinäköiset mielenterveysongelmat ja muut fyysiset vaivat, että et pysty lähtemään töihin. Tai se normaali syy, niitä työpaikkoja ei ole tarjolla. Mutta miten tahansa, hallitus perustelee, että tämä on työllisyystoimi. Mikä se vaikutus on? Yksikään tutkimus ei ole pystynyt näyttämään, että tällä ansiosidonnaisen leikkurilla olisi merkittäviä työllisyysvaikutuksia. Varmaan jonkunlaisia on, kun ihmisillä kerta kaikkiaan loppuu rahat. Otat vastaan työtä mitä tahansa. Ehkä se ei ole ihan järkevää työllisyyspolitiikkaa silti, mutta joskus nämä hallituksen muutkin toimet tuntuu, että onkohan näissä mitään järkiä. No, se työttömyysturva on ollut noin 70% sun palkasta. Ennen jouduit työttömäksi tai lomautetuksi, niin 5 ensimmäistä päivää oli niin sanottuja omavastuupäiviä. Tämä nousi nyt 7 päivää. No, 2 päivää sinne tänne. Ei ihan mahdoton leikkuri, mutta dynaamiset työmarkkinat, eikö olisi parempi, että jos minkäänlaista omavastuuta, silloin se työpaikan vaihtaminen olisi helpompaa. Se olisi pienempi harmi sille työntekijälle, kun työnantaja irtisanoo. Kun olet ollut 2 kuukautta työttömänä, jos sitä työpaikkaa ei kerta kaikkiaan löytynyt, niin 2 kuukauden jälkeen sitä sun ansiosidonnaista noin siltä 70% sitä palkkaa leikataan 20%. Hait töitä tai et, mutta silti leikkuri käy. Reilua? Ei mun mielestä. Mitäs muita haasteita löytyy tähän työttömyysturva-uudistukseen? No, se, että nämä pääset ensinnäkin sille ansiosidonnaiselle työttömyysturvalle, niin siinä on tämmöinen niin sanottu työssäoloehto. Tarkoittaa sitä, että A, sun on pitänyt liittyä työttömyyskassan jäseneksi, ja B, sun on pitänyt olla 26 viikkoa töissä, ja sen perusteella määritellään se sun tuleva työttömyyspäiväraha. No, hallitus on nostamassa tätä työssäoloehtoa 0,5 vuodesta 12 kuukauteen. Mitä se tarkoittaa sitten esimerkiksi matkailualalla tai muualla, missä on pätkätöitä? Ei siellä tahdo pystyä kerryttämään sitä vuoden mittaista työssäoloehtoa, koska ne työsopimukset on yleensä lyhyitä, sulla tulee väkistekin niitä työttömyyspätkiä siihen väliin. Ja tämä on erityisesti nuorilla tosi hankala. Työsuhteet on muutenkin lyhyitä, aika tiukka pakka kerätä 12 kuukautta työssäoloehtoa. Hallitus asetti työllisyystavoitteeksi 100 000 uutta työpaikkaa. No, tämä tavoite on karannut nyt vähän hallitukselta. Meillä on 20 000 työllistä vähemmän kuin silloin, kun hallitus aloitti. Siinä on monia eri syitä. Siinä on korkotason heittelyt, siellä on rakennusalan taantuma, mikä on johtunut monesta tekijästä. Mutta joka tapauksessa 20 000 työpaikkaa vähemmän kuin vuosi sitten. Mitä tämmöinen työllisyyspolitiikka vaikuttaa tämmöiseen työllisyystilanteeseen? Tarkoittaa sitä, että entistä useammalla ihmisellä
tulee eteen kohtuuton tilanne. Yksi tämmöinen hallituksen tekemä tosi kipeä uudistus työttömyysturva on se, että jos sut irtisanotaan töistä, niin säpä et saakaan sitä työttömyyspäivärahaa ensin, koska hallitus keksi tämmöisen, että jaksotetaan vuosiloma. Tarkoittaa sitä, että sä oot ollut töissä, sä oot kerännyt itsellesi tulevaa kesää varten vuosilomaa ja talvilomaa ja näin edespäin. Ja sut irtisanotaankin vaikka kevään kynnyksellä, niin sun pitää ensin lusia niin sanotusti se vuosiloma-ajan palkka. Elikkä se jaksotetaan sinne, jos sulla on kertynyt vuosiloma-ajan palkkaa vaikka 3 tonnia ja sun päiväpalkka olisi 100 euroa. Sun pitää se 3000 jaettuna 100 on 30, niin 30 päivää sun pitää odottaa ennen kuin nää pystyt hakemaan sitä työttömyyspäivärahaa. Lomakorvauksen jaksotus on tämmönen, koskee nimenomaan irtisanottuja työntekijöitä, mitkä on muutenkin vaikeammassa tilanteessa. Kaikista kummallisin juttu, mitä hallitus tekee työttömyysturvaan, on tämä niin sanottu 300 euron suojaosan poistaminen, mikä on tarkoittanut, että jos sä oot ollut työttömänä, sä oot voinut käydä kokeilemassa, harjoittelemassa uutta työtä, keikkatyötä, on se sitten siivoushommaa, ravintola-alaa, vartijahommaa, mitä tahansakaan. Ja sä oot saanut tienata 300 euroa kuukaudessa ilman, että se on leikannut sun työttömyyspäivärahaa. No, hallitus päätti poistaa tämänkin. Miten tämä auttaa ihmisiä löytämään uusia töitä? Ei ole enää sitä mahdollisuutta lähteä käymään harjoittelemaan, tehdä jotakin keikkatyötä ja sitä kautta saada sitä jalkaa sinne oven väliin. Tämmöisiä on nämä hallituksen työllisyystoimet työttömyysturvan osalta. Onko nämä kohtuullisia? Mun mielestä ei.